Mä olin ollut mennä kellään muulla kuin Fiona. Se meni ihan innoissaan tunnille Ronjalla. Mä utasin tunnille. Se oli kovan odottelun jälkeen, mä sain vihdoin Niin. Eikä se voi. Mä en jaksa enää harjata. Mä oon harjannut sua jo 2 tuntia. No niin perjantaina rikolla. Entä mä olen nyt Fionalla? Tässä pikkuni ratsasta. Mä en kerkeä.